Where are we going? Mennään tsekkaan. No niin, hyvää päivää. Me ollaan tosiaan matkaa tässä Väiskin luokse. Tänään on taas treenipäivä. Käydään Väinön luona vähän enemmän nyt kuvioita läpi. Meillä on tosiaan tänään lisäliikepäivä kautta podauspäivä. Lähdetään podaamaan selkää ja meillä on pari viikkoa EM-kisoihin, niin käydään sitä vielä tarkemmin tossa läpi, kun ollaan Väiskillä. Mutta semmoista on tänään luvassa niin sanotusti. Iso juttu tulossa. Iso juttu, hieno juttu niin sanotusti. Let's go! Oho, ministeriparkki. Joo, vähän laiton parkki. Ja käy nyt tilanne läpi, eli mähän on informoinut Väinöä mistään, että me ollaan tulossa. Niin me nyt vähän niinku yllätetään se, että ei me nyt oikein tiedä, että mikä siellä on tilanne päällä, mutta siellä voi niinku olla vaikka ihan mitä menossa. Niin lähdetään kattoo, no niin. Yes sir. Nyt se heräs ainakin. Herättikö ne sun päikkä? Mietin, että milloin te tuutte. Noniin, me tultiin nyt Väiskin luokse. Ois kuullut Väiski? Hyvää huomenta. Tähän päivään. Väiski on siellä. Ja meillä on nyt, me käytiin Mr. Cameramanin kanssa kuvaamassa tuossa aamulla vähän settiä treeniltä. Ja me tehdään Reelsi Instagramiin ja siellä voisi tehdä joku, jossa vähän pyörii klippiä siitä. Ja nyt me kuvataan vähän vielä lisää Joyful Airista. Se on meidän siis minun ja Väinön yhteistyökumppani. Mutta siinä on vähän näitä lymfapuutseja, niin kuvataan vähän ekstraa vielä sinne päälle. Niin että Tulee kontenttia. Tulee kontenttia. Niin ja totta kai syö vähän se. Katsotaan nyt Väiski tänne jääkaappiin. Mitä täältä Väinö löytyy? Aika. God damn! Väinöhän on siis ollut dietillä puoli vuotta. Niin, mä oon pudottanut 6 kuukauteen 13 kiloa tai 12 kiloa elopainoa. Onko se Väiski näyttää kaikille nyt myöskin tuon Voi näyttää. Tämän? Koko setin. Väinöllä siis on... Ei tossa kaikki. Toi on perus reenijuoma. Kreatiini tulee nyt ennen reeniä, reenin jälkeen tulee noiden lisäksi tulee ja tämän lisäksi tulee glutamiini. Mä nyt teen tämän setin tässä näin. Minä imasen vaan jonkun... Otat sikosta, tarvitset voit sieltä. No en mietiä siis... En mietiä. Mulla on V80 mukana ja... No se on aika. Kreatiini. Ei sitä kyllä kannata ottaa. Ihan perus. 1 kuppi. No, otan grammoja. Oho. Laitan nyt 50 grammaa. Tää on siis puolasta hiilaria, osmopure, niin kuin kyljistä lukee. Sitten PCAA 10 grammaa. 7-8 grammaa kreatiinia ja sitten isohydro, eli hydralisoitu proteiini. Okei. Tää maistuu käytännössä koko tää drinkki niin kokikseen. Koska kaikki muut nämä on maustamattomia. Sitten tämä PCA on Coca-Colan makuinen, niin sit Se tuo mau. se tuo sen maun. Ja M-Nutrition on niinku... No se on se meikä ykkös lisäravinne ja se on varmaan Konstallekin tulee olemaan se ykkös lisäravinne. Siinä vaiheessa kun menee Konstalla siis tulee olemaan sama ravintovalmentaja kuin meikäläisellä. Niin Mulla ei pian vaan tiputtaa painoa. Mulla pitää lisätä 5 kiloa. ja Se on se ero. mä oon tosiaan Konstan kanssa valmistautumassa yleisen sarjan Euroopan mestaruuskilpailuihin, jotka pidetään Georgiassa Batumissa. Tänään on painonnostosta välipäivä. Ja välipäivät yleensä just tämmöstä oheisharjoittelua, eli meissä on kehonrakennusta. Painetaan hanskaa. Niin, podausta, koska miksi ei? Kertokaa mulle miksi ei. Kun on vapaa-päivä, mitä muutakaan me tehdään? No tänään lauantai koko päivä on mennyt taas tähän. Niin, siis tänään on vapaa-päivä lauantai, niin toinen kerta salilla nyt on kohta tähän päivään, niin ei ole parempaa tekemistä. Niin joku te kävitte kuvaa se aamulla se video. Niin. Mä tein siis jalat aamulla. Mä tein jalat aamulla. Menisit Konsta töihin? Häh? Menisit töihin?
Oikeisiin töihin. En mä mene töihin. Jep. Onko se kova setti? Näkee. Onko se vörttiveto? Nakkaa mulle. Ainoa mitä mä mietin, että... Tee mulle sama setti, niin mä laittaa kuvaa sitä Joyful-settiä. Joo. Joyful-settiä. Mikä oli MP Väiskin kola? Toivottavasti tämä ei näy kamerassa. Ei näkynyt. Ei. Niin, mitä? Niin mikä oli MP Väiskin kola? Mikä se oli? Kola? No siis yleisesti lataava juoma ennen harjoitusta. Mikä oli MP lataava juoma ennen harjoitusta? Siis aika stydi tavara. Testatkaa sitä, että lyökää niinku... Tunkekaa kaiken maailman lisäravinteet yhteen purkkia ja juokaa ykkösellä, niin siltä se tuntuu. Mennään siihen. Siis kunnon vanha kuusukkola, sillä mennään. Kyllä tietää. Me ollaan muuten käyty läpi vielä, että mitä me reenataan tänne. Mennäänpä tästä suoraan. Käypä siitä treenin läpi kuule. Vetävä päivä. Eihän me tätä tehdä. Hää? Me tehdään ihan perus meikäläisiä. Miksi me ei tota tehdä? Ei tietenkään, mä nyt ala ennen EM:ää minun selkäohjelmaa muuttamaan, mitä mä oon tehnyt monta vuotta. Ja tuo meidän Väiski tekee tuossa sarjan, mulla ei mitään hajoa mitä tehdään. Ilmeisesti 4-5 sarjan ylätalia alkuun. Me tehdään iso lateral row, veikkaisilta 3 sarjaa. Sitten me tehdään iso lateral high row, veikkaisilta 3 sarjaa. Jonka jälkeen me tehdään kulmasoutu, rintatuettu käsipainoilla 3 sarjaa ja totta kai haukkokylkeä. Tää on nyt se visio ilmeisesti.
Do you know what was his favorite name in army? Conscription. It was lihamuki. Do you know what lihamuki is? Lihamuki englanniksi. Meatbag.